Suomessa on useita vammais- ja potilasjärjestöjä, joissa tehdään muun muassa jäsenistön oikeuksien valvontaa ja sieltä saa myös kokemus- ja vertaisneuvontaa. Tällä videolla esitellään valtakunnallisten vammaisjärjestöjen työelämäpalveluja. Mukana ovat Invalidiliitto, Kuurojenliitto, Lihastautiliitto, Neuroliitto, Näkövammaisten liitto ja Suomen kuurosokeat. Eri järjestöissä työelämäpalvelut on järjestetty jäsenistön tarpeista lähtien. Invalidiliiton tavoitteena on yhdenvertainen ja esteetön Suomi. Kohderyhmänä ovat fyysisesti vammaiset ja toimintaesteiset henkilöt. Invalidiliitossa työskentelee muun muassa koulutuksen, työllisyyden ja yrittäjyyden asiantuntijoita. Kuurojen liitto on etu- ja palvelujärjestö, jonka tehtävänä on taata kuurojen ihmisoikeuksien ja yhdenvertaisten mahdollisuuksien toteutuminen. Yksi Kuurojen liiton teemoista on työllisyys, ja työllisyyskoordinaattorit neuvovat eri tahoja viittomakielisten asioissa. Tavoitteena on yhdenvertaisempi työelämä. Lihastautiliiton päämääränä on edistää lihassairaiden ihmisten oikeutta yhdenvertaiseen ja monimuotoiseen elämään. Lihastautiliiton työllisyysasiantuntija työskentelee koulunkäynnin, opiskelun ja työelämäasioiden parissa. Neuroliitto on MS-tautia ja harvinaisia eteneviä sairauksia sairastavien järjestö. Kohderyhmän työkykyä tuetaan monipuolisen kuntoutustoiminnan keinoin ja lisäksi työelämän asioissa auttaa työelämäasiantuntija. Näkövammaisten liiton tavoitteena on näkövammaisten ja näköongelmaisten henkilöiden yhdenvertaisuus työelämässä, työssä jaksaminen ja työhyvinvointi. Työelämäpalvelut palvelevat myös työnantajia, työterveyshuoltoa ja oppilaitoksia. Suomen kuurosokeat on kuurosokeusalan johtava asiantuntijaorganisaatio. Järjestö tekee kuurosokeutta tunnetuksi, edistää asiakkaidensa oikeuksien toteutumista ja tukee heitä palvelujen piiriin hakeutumisessa. Järjestö arvostaa asiakkaidensa asiantuntemusta ja kehittää toimintaa sen pohjalta ja tukee vertaistoimintaa. Tyypillisiä palveluja ja toimintamuotoja ovat asiakkaiden henkilökohtainen ohjaus ja neuvonta, luentojen pitäminen kohderyhmille sekä eri alojen ammattilaisille ja opiskelijoille, asiantuntijana toimiminen erilaisissa kehittämishankkeissa, valtakunnallinen vaikuttamistyö vammaisten ja pitkäaikaissairaiden henkilöiden työelämäosallisuuden edistämiseksi. Vammaisjärjestöissä on kohderyhmästään ajankohtaista ja erityispiirteisiin liittyvää asiantuntemusta. Asiakkaat voivat olla yhteydessä suoraan järjestöjen asiantuntijoihin työelämään liittyvissä asioissa. Järjestöjen toimintaa rahoittaa STEA ja palvelu on maksutonta asiakkaille. Asiantuntijat voivat myös osallistua asiakkaan tukena työterveysneuvotteluihin tai muihin työllistymiseen liittyviin neuvotteluihin. Eri alojen ammattilaiset voivat hyödyntää vammaisjärjestöjen asiantuntijoita ja kokemustoimijoita kutsumalla heitä luennoimaan tietyn vammaryhmän työelämään liittyvistä erityispiirteistä, mahdollisuuksista ja ratkaisuista. Vammaisjärjestöt ovat yhteistyössä tehneet aiemmin työelämäosallisuuden kehittämishankkeita, kuten esimerkiksi reilu rekrytointi, sisäänheitto työelämään, duunimentori, yritystähanke. Järjestöjen asiantuntijoita sekä kokemustoimijoita voi pyytää mukaan erilaisten työpajojen toimintaan ja kehittämishankkeiden suunnitteluun sekä ohjausryhmätyöskentelyyn. Vammaisjärjestöjen asiantuntijat tekevät valtakunnallista vaikuttamistyötä vammaisten ja pitkäaikaissairaiden työllistymisen ja työssä pysymisen edistämiseksi. Laadimme muun muassa lausuntoja työelämän lakiuudistuksista ja annamme kommentteja työllisyyden edistämiseen liittyviin selvityksiin. Yhteistyössä pystymme laajasti huomioimaan erilaisten vamma- ja sairausryhmien erityistarpeita. Järjestämme myös yhteistyössä koulutuksia vammaisten työllisyyden edistämisestä sekä osallistumme erilaisiin tapahtumiin, joissa tuomme esiin vammaisjärjestöjen palveluja ja toimintaa. Vammaisjärjestöjen työelämään liittyvien asiantuntijoiden tiedot löytyvät jokaisen järjestön verkkosivuilta.